No niin, oikein erittäin erittäin hyvää jouluaattoa teille ihan kaikille. Ja mä en oo tosiaan vähän aikaa vlogautellut. Päätin, että vois tehdä tämmösen pienen jouluvlogautuksen. Eli millainen tää mun jouluaatto on. Ja oltiin just sukuloimassa tuolla Helsingissä. Ja nyt sitten olisi tarkoitus Leevulle antaa toisen lahja. Huomenta jätkää. Hyvää joulua. Oho, sä tulet sisälle selvä. No mä ajattelin, mä tuun morottaa heti. Mites menee? Mites tässä joulutunnelmissa ja on perhe jo koolla tuolla ja... Joo. Tai onks mä ollut kiltti? Sä oot ollut kiltti poika tänä jouluna, Leevi, ja sä oot lahja. Tämä on extra bonus. Se olisi sitten tossa. Joo, kiitti. Se on ihan selkeästi tämmönen lautapeli. Kiitos paljon tästä lahjasta, Ville, ja hyvää joulua sinne teillekin. Merry Christmas! Moikka! Tosiaan, mulla kävi noissa joululahjoissakin vähän silleen, että meni niin kuin melkein viimeiseen päivään ne ostamiset. Mä taisin eilen 23. päivä käydä ostaa jo kaikki joululahjat, mutta ei siinä mitään, siinä on ihan oma fiiliksensä semmosissa kunnon pikaostoksissa. Eikä et siinä, katsotaan millainen tää loppujouluaatto on. Mä menen nyt autoon. Terve! Nämä kengän nauha auki. Lähet sä iskä viemään tuon? Lähen. No niin. Isoveli muuten teki tuossa piparkakkutalo ja se näyttää tältä. Sano, että saa tuhoa tän, niin pitäisikö tää nyt sitten... Noi. Nyt on taas kuusessa valot. Tossa ja... Sen lisäksi, että mä ostin joululahjat vasta eilen, niin mulla on sen lisäksi vielä paketoimatta iskän lahjat, että vois sen hoitaa tästä pois alta. Tässä nää, kun iskä on tällä hetkellä viemässä koiraa ulos, niin nää vois pistää pakettiin sillä. Nää lahjat on siis yhteisesti multa ja veljeltä, niin se on silleen, että tosiaan vaikka mä oon niinku oikeesti aika surkea paketoija, niin mä oon silti semmonen, että mä tykkään paketoida itse, että se on jotenkin... Toi on oikeesti ihan hirveä toi paketti. Mutta silti siinä on oma fiiliksensä, kun sen paketoi itse, että siinä näkyy se oma kädenjälki sillä tavalla. Meillä on tosiaan ollut tämmönen niin kuin joulukuusi kalenteri, että olisi ollut tarkoitus laittaa aina yksi koriste per päivä, mutta se on vähän jäänyt, että tää ei ole ehkä ihan onnistunut sillä tavalla, kun tätä on alun perin ajateltu, mutta... Jouluaatto on nyt sitten se päivä, kun ikään kuin tämä viimeinen koriste, eli tähti, kuuluu laittaa tänne kuusen latvaan. Juu. Ai niin, unohdin paketoida ton isoveljenkin lahjan, niin pitäisi sekin sitten vielä hoitaa. Tää on vähän tällaista. Jostain syystä jäi ihan viime tinkaan. Niin eihän silloin väli, miten sen paketoi, kunhan paketoi. Tässä kun oltiin reissussa tuossa, tässä on nyt valmisteltu tätä ateriaa, niin nythän vasta huomasinkin, että tänne on tullut. Tää pitää kyllä katsoa, tää on niinku varmaan parasta, mitä voi ikinä saada. Eli Edcasti, missä on haastattelussa Niilo22, niin tätähän on kaikki toivonut ja niin myös mäkin, niin ehkä sitten myöhemmin. Mä kattelen tänne uuniin, miltä näyttää. Eiköhän tää ruoka alko ole kohta. Chestnuts roasting. No niin, ja sitten olisi tosiaan vuorossa nämä mun joululahjojen avaukset. Ja ihan ensimmäisenä täällä on tämä Karl Fatserin. Mä otin täältä nyt täällä tekana, koska tää oli ensimmäinen, mikä ei ollut paketissa. Tää on vanhemmilta Vesku Loirin DVD-kokoelma. 4 DVD. Mä en oo itse asiassa tainnut nähdä näistä mitään. Täällä on Pojat Ulvova Mylläri John ja Pedon merkki. Mielenkiintoinen. Aika vähän tullut noita kotimaisia filmejä katsottua, niin... Ja täällä on joku tämmönen kirja. Joo. Kivaan kipuun. Kirjallisen viestinnän tähtihetkiä. Tää on niinku tämmönen... Niinku somessa, kun on tällaisia niinku mokia, että kuinka suomen kieli on niin hauskaa, niin saa niinku väärinkäsityksiä helposti. Niin ilmeisesti joku sen tapainen kirja. Mutta en tiedä tajustiko mitä tarkoitan, mutta ainakin mä hiffasin tän idean nyt tässä hetken selattua, niin... Vanhemmilta. Todennäköisesti joku elokuva, olisiko tää Blu-ray, ainakin tuntuu Blu-raylta.
No niin, tätä mä olin toivonutkin, että kiva, että nyt se tuli. Ja vielä Blu-ray. Vuoden 2017 mun ehdoton lempparielokuva Three Billboards Outside Ebbing, Missouri. Ai ai, tää kyllä pitää sitten katsoa jossain vaiheessa. Miksi, mitä mä jään nyt näitä miettimään sen enempää? Avataan vaan. Max Ryynäsen kirjoittama elokuva Rakastettuni. Ilmeisesti kertoo siis siitä, että kuinka niinku elokuvat on vaikuttanut hänen elämään. Tämmönen kuin essee pohjainen. Isoveljeltä Ollilta lahja. Täällä on, no niin, täällä on taas Blu-rayta. Darkest Hour. Tää on tää Gary Oldman voitti tästä tän Oscar-pystin. Tässä taas vanhemmilta ilmeisesti elokuva. Vaikuttaa siltä. Tämmönen Phantom Thread. Ja totta, tää on oikeesti kans tosi hyvä leffa. Ja tämmönen Daniel Day-Lewisin mahdollisesti viimeinen roolityö. Ainakin hän sanoi niin, mutta taas ilmeisesti elokuva. Miten paljon tuotte näitä ostanut? Luca Guadagninon draama-elokuva Call Me By Your Name. Ja tota, joo, mitäs sen sanomaan, kun että erinomainen leffa tääkin. Joo. Tää on Florida Project. Tämähän on se surullisen kuuluisa elokuva, siis ei siksi, että itse elokuva on, vaan siis surullisuuden kuuluisa elokuva siinä tapauksessa, että tää on se, jonka aikana mähän nukahdin sinne leffateatterin keskeltä. 80 minuutiksi pressissä. Ihan vaan siksi, koska väsytti. Ei siksi, että leffa olisi ollut huono. Sitten, onko se Oscarin lahja muuten tässä? Onko tää teidän paperi? Koska tää on se Oscarin, tai sit se on joku vielä. Koska tässä ei lue, että keltä tää on, niin tää ei oo, mutta tää on mahdollisesti kyllä tuolta. Tää on vaan mun kirja tuossa. Tilaa unelmoita. David Lynchistä kertoo kirja. Ei, tämähän on paksu ku, tämähän on pitkä ku. Siis tää, miten pitkä kirja tää oikein on? Tää on niinku ilmeisesti ihan tämmönen koko pitkä. Koko pitkä kirja siis. Siis tämmönen ihan niinku oikeesti, harvemmin elämänkerrat oikeesti näin pitkiä. Mut siihenhän voi vaikuttaa se, että tässä on nämä David Lynch ollut itse kirjoittamassa niinku ihan tota. Joskus pitää varata aikaa ja lukea tää, koska David Lynch on kyllä sellainen persona, että tota, kiinnostaa. Sitten täällä on taas vielä yksi paketti vanhemmilta. Harmaata kauluspaitaa. Hinnankin saa kivasti selville ja... Ja sitten vielä otetaan täältä tää Leevin paketti. Tää on tähän hienoon Twin Peaks-paperiin. Täällä on leffoja, mä oon aika varma siitä. Miksi mua naurattaa tää niin paljon? Nää leffat on semmosia, mitkä on niinku huonoja elokuvia. Tää on tämmönen niinku jokki. Halloween Resurrection. Täällä on kunnon kulttikamaa. Täällä on, niinku, täällä on tämmöstä kunnon kulttimeininkiä. Ihan kova. Mut joo, sit täällä on näin mä vielä yksi paketti. Ja sit se Oscarin on jossa. Shape of Water tuli vielä. Wow, siis nyt on kyllä pakko sanoa, että aika kova tää. Sitten vielä pitäisi etsiä se Oscarin lahja. Eli nyt löytyi sitten vielä lisää lahjoja, eli Ollille. Ollikin sai paketti Olli. Vielä. Täällä on vielä. Eli ei se ollut tämäkään se Oscar. Ei. Niin totta, joo. No siinä meille saatu. Ota puolet. Ja sit sinne jäi vielä Kouvolan lakritsaa. Löytyi Oscarin lahja vihdoin. Se oli tuolla mun vaatekaapin alahyllyllä. Mä oikeesti kiinnostaa tietää, mitä täällä on. Koska Oskari puhuu täällä tästä silleen. Siis mä en tykkää, että se on ostanut oikeesti tänne. Tää menee yli. Siis Oskari, tää menee yli. Tää menee yli. Sano, että sä oot ostanut tän käytettynä tai jotain. Tää on linssi. Jos mä olisin tiennyt, että sä ostat oikeesti jotain tällaista kuin niinku linssi. Siis oikeesti linssi kameraan. Ei sun kannata käyttää näin paljon rahaa jouluun. Siis, joo, mä en ansaitse tätä kruunua. Tämmönen pikku unboxausvideo tässä samalla. Sigma linssi. Eli tää on oikeesti ihan törkeän hyvä linssi. Kiitos! Nyt on! Tässä koko setti. Alkaen täältä näistä sukista. Leffoja. Pari kirjaa ja sitten suklaata ja linssi. Pakko kyllä sanoa, että nyt on hyvät joululahjat. Nyt kävellään tonne Shellille. Oskari on siellä painamassa duunia. Ja tota, mä ajattelin, että mä menen piristää vähän tätä sen duunipäivää. Okei, me oltiin puhuttu tästä kyllä etukäteenkin, että mä menisin tänne, mutta... Joulu.
Terve ja hyvää joulua. Joo, että siitä, että täällä sä painat verkkiä, kun sä ostit mulle ihan sairaan hienon lahjan. Kyllä, kyllä. Pitää se ostaa. Massi löytyy. Siis mulla tuli niinku semmonen fiilis, että... Siinä jäi vähän niinku kaikki puheet kesken Oskarin kanssa, kun jätkä jäi töihin tonne Shellille. Siihen tuli kauhean määrä ihmisiä yhtäkkiä ja sit tulikin palveltavaksi ihmisiä, niin meidän rupattelut jäi sit siihen vähän lyhyeksi, mutta ei vaan kerennyt tarpeeksi kiittämään, mitä olisin halunnut ehkä, mutta kyllä tässä kerkee. Mutta siis se mun piti vielä sanoa, että mä oon vähän niinku sellainen ihminen, että mun on vaikea olla vaan niinku puhtaasti kiitollinen jostain lahjasta, kun sen kiitoksen lisäksi mä oon täynnä sellaista niinku, sellaista fiilistä, että hei, jos jo mulle ostettiin noin hyvä lahja, niin munkin olisi pitänyt ostaa niin paljon parempi. Mä ostin pari hassua leffaa, toinen oli Steelbook, niin Oscarille, ja jätkä osti mulle linssin, mahtavan talvinen joulu, joka paikassa lunta, ihan sairaan siisti, en muista milloin olisi ollut oikeasti viimeksi näin mahtavan valkea joulu. Mä pyydänkin teitä kaikkia kommentoimaan tänne kommenttikenttään, että mitä te saitte joululahjaksi ja oliks teillä millainen joulu. Kommentoikaa sinne ja toivottavasti tykkäsitte tästä videosta ja viettäkää oikein kiva loppujoulun aika. Ja mä jäin kans viettämään sitä ja nyt mä sanon teille, se on moro. Jack Frost nipping at your Yuletide carols being sung by a choir and folks dressed up like